No niin, täällä on tehty. Olen ostanut pikkuveljeltä kaikki villat, vanerilevyt ja ylijäävät rakennustarvikkeet. Ylijäävät rakennustarvikkeet ja teen niistä tänne tämmöistä huonetilaa. Tästä syystä taiteen tekeminen on nyt ollut aikakauden seis, on niin vähän rahaa. Ja tämä Sipilän hallitus, hän ei näe köyhyyden tukemisen taloudellista hyötyä. Hän ostaa vähillä rahoillaan kaikki naapurin rakennustarvikkeet, materiaalit, kierrättää ja käyttää kaiken tehokkaasti, mistä ei tarvitse sitten maksaa. Korjaa kiinteistön täysin omaa vastuullisesti kunnostaa ja käyttää rahansa kaikkein hyödylliseen. Suomalaista villaa, sitä villaa, mitä pikkuveli vielä toi joltakin tehtaan varastosta suoraan raahasi tänne. Kaikki lankut, se mitä Pekka ei ole antanut ilmaiseksi, niin on ostettu. Tervapaperia. Köyhyys on vähävaraisuuskin on tuottavaa ja luovaa pääomaa. Sitä ei Sipilä, Timo Soini ja Stubbin kusipää koulukiusaaja, eikä hallitus, eikä yhteiskunnan talousajattelijat yllä muut kusiaivot, niin eivät tajua, että he katkaisevat tulonsiirrot Suomen näille vähätuloisille, pienituloisille ja köyhille ja saavat aikaan pelkkää vahinkoa. He eivät saa aikaan edes sitä, mitä minä saan. Sipilälle mitään muuta kuin hänen rikkaudet ja rahat, mitä hän on antanut pois, ja köyhänä elämään tuota duunarina ja tekemään jotakin järkevää elämällään. Samoin Timo Soinilta pois kaikki köyhäksi sinne vain leipäjonoon oppimaan elämäarvoja. Samoin Stubbilta kaikki rikkaudet ja rahaa pois ja sinne köyhänä vain köyhien joukkoon oppimaan, että kuinka köyhä ja tyhmä saa vain turpiinsa sen jälkeen, kun on ryysinyt koko kansan leivän ja elämän. Ostamalla suomalaista työtä, eikä ulkomaalaista halpatyötä, vankityövoimaa tai jotakin ihmisarvon polkemisella tuotettua halpaa romua, jota netissä myydään. Ostat tätä, niin ostat kusta ja hevosen lantaa ja syöniidiä ja perseen paskaa tuota ja luulet ostavasi laatutuotteita. Osta mieluummin lähialueen naapurin isännältä kaikki ylimääräiset rakennustarvikkeet tai ladon vaikka halot liiteriin ja vaihda se materiaaleihin ja tarvikkeisiin. Ja näin saadaan tätä toimeliaisuutta, kansantalouteen toimeliaisuutta. Köyhyys on varsin luovaa.